Morjesta vaan tyypit. Huomasitte varmaan, että traileri lyhyt filmistä Herra Fi niin ilmaantuu uudestaan tänne YouTubeen. Ja no, eipä siinä trailerissa oikeastaan muuttunut mikään muu kuin esityspäivämäärät. Eli se esitetään Kinopirtissä niin nytteni syyskuun ensimmäisenä viikonloppuna. Eli toisin sanoen 2 viikon päästä. Eli nyt sen aika on koittamassa. Saadaan vihdoinkin se esitettyä elokuvateattereissa. Ja niin tosiaan, tämä lyhyt filmi niin esitetään toisen elokuvan yhteydessä. Se, että minkä leffan yhteydessä, niin sitä ei ole vielä päätetty. Että niistä tarkemmat tiedot niin tulee lähempänä. Että tässä nyt tämmöinen poikkeuksellisempi video. Että niin palata seokki videossa taas juttuun. Siihen asti morjens.